Hello, hello, hello. Vappua painaa päälle. Kaljookin on yksi tölökki. Ihan oikeesti ensimmäinen ja viimeinen. Paitsi että kävin tuossa kaapalla käyvässä niin paikallisessa yhdellä, niin silloinhan tuo on jo toinen. Mut päivällä ostin tämmösen ihan tarpeeseen tämmösen biseksuaalimetalli teräpaketti sarja jutska systeemi. Mulla oli tuolla entisen hallin aika jo tuolla niinku siitä varmaan 20 vuotta, lähelle 20 vuotta. Niin. Oli tämmönen, mutta se ei ollut tämmöisessä paketissa. Se oli joku peltilouta, pikkusen pienempi. Minä väittäisin, että nämä kolme terreä puuttu siitä, että ehkä nämä koot oli. Mutta varmasti samaa terää muut. Minä vaan nyt ajattelin tuota kertoa, että onko kaikki ihmiset tietoisia, että tämä biseksuaaliterä tarkoittaa sitä, että myös rautaa voi leikata tällä. Että minähän en tällä puuta välttämättä ajakaan. Voin ajaa vaikka puutakin tai muovia, mutta raatoa varten minä tämän olen ostanut. 90 vähän reilun maksaa tämä paketti. Täällä on, itse asiassa tässä on enempi tavaraa kuin ennen. Ensinnäkin tämmönen jatko on. Niin, se käp, tässä on tämmönen istukka käp tuohon. Tähän se ei käy. Mitenkäs tässä on tämmönen? Niin tämä käy niin tämmöisen isku. Mikä nämä on tämä niinku... Poravasara. Eikös tämä ole semmoinen? Poravasara istukka jutska. Niin onkin. Tuo on tuossa sitten... Normi istukka, mutta siellähän on niinku näissä pienissä. Ei ole näitä reikiä. Eli tämä pienet laitetaan tähän istukkaan. Näin. Mut isommat sitten pannaan. No, mitenkäs tää on? Tää on sitten jumissa tässä. Just joo. Ei ku ei ookaan. Näin se toimii. Onkohan tämäkin vähän muuttunut? Kuitenkin tässä on tarkoitus, että tuota kierrettä, mikä on niinku tiellä, niin ei säretä sitten, kun tullut tiukka paikka. Eli nämä tapit lukihtoo sen sitten. Tämä on muuten erilainen kuin silloin ennen. Täällä on, joo, siinä on semmoinen kuularivi, että se pysyy. No, tämä on nyt hyvä itse asiassa. Kuitenkin niissä on noihin tappiin varassa se kuorma. Olikos tuossakin reijät? Oli. Minun pitäisi tehdä yksi reikä tämmöiselle muhville. Itse asiassa tuohon palopiaan. Syöttöputkeen, kun minä... Oikeastaan minä unohin sen laitteen. Käpkys tuo? Tuo on vähän pienehkö. Vähän makuasia kummako sen laittaa. Mut se yllättävän hyvästi uppoo raataankin. Ei uskois. Että ihan niinku, ihan 10 mm levy, jos tarvii vaikka pylväsporakoneella, niin kyllä uppoo. Pitää vaan jäähyttää jollain. Leikkuu nestettä pitää olla. Pitää panna makitaan tämä vars. Tämä muuten sijastaa kaikenlaisia teriä. Niin kuin jos ajatellaan nyt, että vaikka nyt jaksas pitteä, tai niin kuin vaikka kiertetä tekköä, niin tästä kun yrittää pitteä, niin se saattaa tehdä semmoisia vientöliikkeitä, mutta tieltä kun pitää vartta on, niin siinä mielessä se sijastaa teriä, kun se niin kuin on niin kuin jämäkässä otteessa. Tuo. Joutuu mualailemaan sitten tämän jälkeen. Mutta ei se mitään, kun... Oho, mikäs isku meni vielä nyt? Tuoko se pitää tuo asento sen? No on nämä huonoja nämä terät näissä ainakin, kun en mä läpi tuon paremmin. Annan kakkoselle. Nyt meni. Tuo on jo virheliike tuo, että se ei saa tuolle iskeytyä tuo. Mut se on jo tapahtunut. Virhe on jo tapahtunut. No niin. Mikäs tiellä tapahtuu? Tämä ei ollut pykälissä. Se on tämä kuuskanttisen istukkaan laitto, niin se ei ole humalaisen homma.
hyvin se veistää, kun tuota kuormittaa noin hyvin, että me en oo hyytyä koneekin. No ei se nyt ihan sutkahan läpi niinku tyhjää vaan. No nytpä se meni. Kyllä siihen reikä tuli. Joo, se nyt tois huutaa tuolla ulkona. Vai kurkiako ne on? Joo, mutta ihan tämä on hyvä setti. Hintansa näihin varsinkin. Näitähän saa irrallaan myös näitä teriä ostettua sitten. Tuo oli muuten 4 mm seinämällä tuo putki. Se pikkusen näissä on niin pieni tuo hammas, että se tukkee tuo pikkusen, että huomaa eroon, kun jos johon niitä tekee reikeä niin kuin silleen, että se ei oo sitten niinku oo tälleen, vaan menee vaikka reuna yli, niin se uppoo puuhun niin ihan hulluna, koska se tyhjentää sen purun poikkeen. Että joskus tuntuu, että siksi niin kuin minä äsken tuossa vähän veivasin tuolle, niin se just oli sen takia, että se ei olisi niin tukossa. No nyt se ei aakia tämä tästä. Eipä tietenkään. Se pitää panna takaisin. No eihän sitä jaksa. Tiukka. Ei saatana. No niin, se on aika tuolla. Olipas jännä. Missähän tämä paikka oli? Tuossa. On muuten mystinen tämä mikin käännistysjuttu. Minä yrittänyt opiskella ja selvitellä itselleni ja kele tahaan sitä, että mikä helvetti siinä, että se välillä toimii ja välillä ei. Äsken niin vaan huomasin, että ei käännistynyt. Ja sitten jos käännistetään tuosta puhelimen näytöltä, niin on varmaa, että se ei tästä myöskään sammu. Yksi jamppa on tässä viestiä pukannut kovasti, niin joskus on tuntunut siltä, että kun tämä toimii normaalisti, mutta jos siinä kuvatessa tulloo viesti jostain tai sitten joku yrittää soittaa, niin sen jälkeen ei toimi ennen. Mutta taas viime viikolla kävi silleen, että minä olin varma, että nyt oli tullut mulle viesti ja tämä ei toiminut. Sitten kun minä katsoin, niin ei ollut tullutkaan. Eli muuten vaan loppu toimimasta. On ärsyttävää, kun ei voi luottaa siihen, että milloin se toimii ja milloin ei. Pitäisi joku syy keksiä sille, että miksi se ei aina toimi. Mutta tavallaan ei tästä paljon illoa ole, jos se niinku pitää kuitenkin käydä kahtomassa tuolta ruuulta, että käännistykö. On vakavasti miettinyt, kun tuolla näytön puolellahan luurissa on, näkyy punaisena yläpalakki, että se naahottaa, niin peili olisi tuossa kännykän piällä silleen, että se, mä kun painasin tästä, niin mä näkin sitten punainen valo näkyy. Niin kaikenlaista. Mainostettaa, vaikka mä ei, minä en kostu tästä yhtä. Vaihtuva hampainen, se on ihan kuin minä. Kävin eilen muuten hammaslääkärissä. Hammaskiveen poistossa ei. Hyvin ne nykyään hoitaa, mutta ei ole reikiä ollut hampaissa, niin varmaan 20 vuotta. Että nuorempana tuli reikiä, mitä tuli, mutta ei ole tullut ennen. Huolehtivat tuosta puhtaavasta. Niin kuin. Jatkovarsi, varaohjain, poraa, kuusiokolo, avain. Tuossa on jännä, mutta tuo keskiöterä, niin se ei ole ainakaan ennen ollut niin kuin tasamilleessä. Että se, siihen ei kunnolla istunut se joku muu terä, että piti olla omassa. Minun mielestä se on 6,5 tai 6,2, joku semmoinen terä. Sitten siinä on vielä viiste yhdellä kantilla, että tuo lukitusruuvi ottaisi. Joo. Mitäs meinaatte vappuna tehdä?
Minä en tiedä, enkä mä en ole oikeastaan. Yleensä en ole vappuna paljon röileemässä ollut. Se on vähän niin kuin tällä landella on ajateltu vapusta silleen, että se ei ole niin kuin meidän juhla se. Että se on niin kuin työläisten juhla. Vaan siitä asiasta on kyllä kasvettu yli, että se oli silloin ennen vanhaa. Mutta silti joten niin tuntui, että ei ole syytä juhlaa. Mutta on mukavahan tuo on pitkä viikonloppu välillä. Mut huomenna on keleikka kunkku tahkolla. Mänkepä kahtomaan, ehdottomasti. On nimittäin kunnon rähinät siellä. Viimeiset lumet on jo ajavat ihan hulluna siellä rinteessä. Niin, se on muuten tärkeä muistaa. Aion mennä kahtomaan, kun yksi faniporukka on siellä myös. Minun pitäisi oikeastaan olla siellä. Siitä voisi vaikka videoa tehdä. Joo, ei muuta. Tämmönen juttu tällä kertaa. Heippa.